tuolla kappelissa. Pitäis mä käyn koittaan tsekkaa muuten sen vielä sen tota noin niin kodinhoitajahuoneen. Koska mä oon edelleen, et mitä monta kello on? Koska se oli 1 PM kun mä aloitin pelin. Älä mene portaisiin. No mene portaisiin sitten. Ei ollut tarkoitus mennä portaisiin. Oli tarkoitus änkeytyä tänne väliin. Se on nyt 2 PM. Okei, elikkä tossa päästiin niinku tunti eteenpäin. Jos mä menen käymään siellä... Koska mä oon edelleen sitä mieltä, että se pitää saada se, että kaivetaan se hauta esille. Tai minne tota noin niin... Miss Blackwood on haudattu, niin vaatii sen... Että tota noin... Meidän pitää saada se tavallaan... Koska meillä on se kuva, mistä me nähdään, mihin se on haudattu. Mut meidän... Mä oon aika varma, että se pitää niinku laukasta se skenaario käyntiin. Tavallaan menemällä sinne point of view. Mutta se sanottiin, että ei nähä nyt taas sojottaa nää ikkunat ihan eri suuntaan täällä. Jos mä nyt katon vielä. No, kävelepä sinne. Lempo vietää kyllä tää... Okei. Elikkä kun tuolla on tuo puu. Ja... Tornin varjo. Se on siihen. Tuo on se juttu. Tornin varjo. Okei. Tota mä en hokannut aikaisemmin ollenkaan. Eikö tuo... Joo. Tornin varjo. Mutta mä nyt tsekkaan nää ikkunat. Ei, nää näyttää sit taas tonne... hautapuolelle, koska tossahan, tällähän seinällä on keittiön ovi, mistä pääsee sinne takapihalle. Eli sitä ei ole voitu täältä ottaa, sitä kuvaa, ellei sitten mihin tää ikkuna sojottaa. Siitä nyt ei näe mitään. Okei, käydäänpä siellä pihalla uudestaan. Eli tornin varjo, tota mä en pirru vielä ollut huomannut ollenkaan tossa. Mua vaivaa se, kun me soitettiin tosiaan sinne pankkiin, mutta siellä oli 2 vaihtoehtoa, mitä me voidaan kysyä, mutta se sitä toista ei nyt jostain syystä sitten enää onnistunut kysymään sen jälkeen. Niin tota noin, niin se hieman jäi kaivelemaan, että... Mutta okei, tornin varjo, joka on... Eli se tulee tuolta, niin se... ei... vielä näe missään. Okei. Elikkä se jää tonne, se varjo. Eli mä olettaisin sit, mikäli mä tätä peliä osaan lukea, että meidän ei vielä sitä tarvi kaivaa esille. Vaan meidän pitää tehdä jotain muuta. Tuolla vajassa ei oo enää mit. Siellä on se pyörän lamppu juttu. Sehän on aina mitä tuolla tota näin, niin... Autossa ei oo mitään enää. Voidaanko niinku lähteä täältä pois? Ei varmaankaan. The car batteries. Niinhän näin se meni, että se on... Akku on autossa. Tänne käy varmaan mitään. Okei. Notice of application. Mr. Michael Atherton. Due to irregulation during the accusation. Nyt on kyllä niin vaikea sanoa, että ei niinku... Process carried over Mr. Jerry P. Carter. You are to immediately leave the property now the Blackwood Manor. If you fail to complete legal procedure against you, you have 2 days effectively abandon the property after the
Did something of the notice. And no responsible for the courier service. A police officer is due to arrive at Blackwood Manor on Tuesday, October 15th. Should you be immediately taken into custody without further... okei, elikkä me nyt ollaan saatu häätömääräys täältä. Ja Jerry ilmeisesti on niinku... kertonut tästä tapahtumasta nyt jonnekin, ja siellä on tota noin, tullut meille häätömäärä, ja se poliisi on tulossa tänne tiistaina, kello, tiistaina, oktober 15, eli tiistaina ilmeisesti, ja meidän täytyy heti täältä niinkun... So, that was the reason why Jerry wanted me to leave the house so badly. Käydäpä soittaa nyt uudestaan. God damn, Jerry, what have you done? I'm in the middle of investigation here, god damn it. I didn't want to speak with Jerry after the incident. I felt same way ever since. Okei, eli sä et halua puhua Jerrylle. Onko meillä ei mitään muutakaan? Barbarallekaan sä et halua, koska ei. Okei. Blä, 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 blä. Mitähän helvettiä? Jos mä voisin koja käyttää tota noin, niin... Koska sen mä nyt tiedän, että nuo marjat pitää ainakin siinä keittimessä täällä ullakolla keittää, mutta sehän siitä taisi... motherfucker! Vittu, tää on kyllä niinku... ahistava taulu, ja siis itsehän omistan tosta tulosteen myös. Tuli, jos ei oo nähnyt, niin tuli tota noin viime lahjoituksen mukana, niin... Viime lahjoituksen mukana kyseinen kuva ja pienimuotoinen urbaani legenda kyseisestä taulusta, joka siis on ilmeisestikin oikeasti olemassa. Mutta joo, elikkä tämä keitin, kun me lyödään nämä marjat tähän, se sanoo silleen niinku, että ne täytyy miksata johonkin muuhun eka. Tää ei varmaan tää branchikään. That wasn't useful. Mutta mihin ne pitää miksata? Se on se juttu. Ja tota noin, niin... Mä uskon, että mä nyt tässä vähän koitan taas säästää teidän hermojanne, koska mä oon niin sanotusti aika takki auki. Ja en kyllä haukiläppää tähän heitä enää, se on kertalleen käytetty. Joten mä uskon, mä vetän sen nauhoituksen poikki, mä täällä koitan tutkia, käyn paikat läpi uudestaan ja tota noin niin... Koitan ratkoa vähän, mitä tässä tehtävänä pitäisi nyt seuraavaksi niin kuin tehdä. Ja tullaan sitten kuvan kanssa takaisin, kun jotain selviää. Eli kohtapuolin, toivottavasti kohtapuolin, tullaan takaisin. Ja täällä ollaan jälleen. Ja tota noin, niin ilmeisesti tässä nyt homma on se, että me joudutaan täältä niin kuin poistua. Täältä paikasta, mutta meillä tosiaan niin autosta akku on loppu. Ja se pitää ladata. Joten... napataan sieltä akku kyytiin. Ja tota noin, niin... ilmeisestikin... tällaisen voi ladata. Näin mä... Täytyy sanoa, että mä pikkasen jouduin käydä. Mä taas kyllä pyörin ja pyörin ja hyörin, mutta mä vähän jouduin käydä taas lukemassa, mutta en mitään sen kummempaa. Tän skenaarion niin kuin katsotaan, mutta tota noin, niin... That wasn't useful. Käs mulle sen tuohon? Ei! Ja. Koska tämähän tosiaan niin...
Having the cable gun at first is probably a good idea. Okei, elikkä... Pitäis olla kaapelit siihen kiinni. Täällähän menee kaapelit, mutta Pitäisikö mun koittaa... Sehän mun äidillä mahdollisesti... Onko nää vaan... That wasn't useful. Katsoppa puukolla vetää. No, I couldn't hurt myself. Otan nuo voimapihdit siitä. That wasn't useful, koska me nyt tarvitaan kaapelit, mutta miten me saadaan kaapelit? There was an old and dusty bicycle in the garage. Some sort of device attached. Joo, siis sehän on... Dynamohan taitaa olla se oikea. Oikea sana mun mielestä. Okei, jos mä katson tota. That wasn't useful. That wasn't useful. Ja... That wasn't useful. Olisiko mun kannattanut... kannattanut lukea pikkasen ennen. Siinä... Okei, siis nythän on piuhatkin, mut... niinku itsestä. On kyllä aika varma, että tää ei... todellisuudessa... toimis, tai aika helvetin kauan saa polkea, jos meinaa... meinaa virran saada akkuun, mut ei siinä, nyt näyttäis olevan. Joten eiköhän lähdetä pois täältä. Akku vaan kiinni ja... vanhan mekaanikon lailla. As I prepared myself to leave the manor, I suddenly felt responsible disturbing forces that had up to now lain dormant inside the house. I had to do something. I wanted to leave the place right away, but I couldn't. Not without dealing with presence haunting the house first. It was my responsibility now. Eli ei lähdetäkään täältä pois. Vaan meidän täytyy ilmeisesti tää paha henki juttu täällä saada hoidettua. Mut sit jälleen kerran mä olen aika. Tietämätön, että mitä sitten. Okei, se nyt. Time was 4 p.m. Eli me nyt on taas pari tuntia päästy eteenpäin. Olisikohan nyt sitten mahdollisestikin? Mihin päin se aurinko on siirtynyt? Tää on tosin sen verran pilvistä, ettei hirveän aurinkoa näy, mutta... Mutta... Jos tää olis... näinkin maaginen juttu, että... Kyllä se edelleen näyttää aika huonolta. Eipä. The fuck. Okei, se nyt katosi jonnekin. Otan takapakki. Solid areas. Tuolla sen täytyy olla. Oh shit. It's just damn soil, evidently. I was in need of point of reference. I thought about studying the photograph again. Okay. Eli nyt ilmeisesti aika on oikea, koska niin tää nyt rupee niinku kaivamaan jo täällä, ja se aika tasaisesti kyllä peitti sen. Mut eikö se ollu, että... Mites mun tosta nyt koittaa, koska koittiko siitä äsken? Koska tohon se vähän niinku viittaisi, että se... En tii. Ei nähtävästi oikea paikka jälleenkään.
käydäänpä nyt katsomaan se fotograaf nyt uudestaan sitten, eli jos se nyt tosiaan sitten tavallaan heittäisi sen skenaarion käyntiin, mistä mä oon niinku puhunut, koska nyt ilmeisesti aika on oikea. Ja me tuo varjokin tuolta saatiin nyt esille. Mikä kyllä tosiaan näyttäisi menevän siihen, mihin vähän se pitäisi mennä, mutta... Tai näytti, että kaivetaan vähän siitä, mistä pitäisi kaivaa, mutta nähtävästi ei kuitenkaan kaiveta sitten ollenkaan. What? Joten käydään tsekkaan kuva uudestaan. Ehkä se sieltä sitten saattaisi jotain sanoa, että... Ja se varjo on siinä sillä lailla, ja siihen on kaivettu ruumis. Siitä minun täytyy kaivaa. Ja sankari kaivoi. Oi shit. Huhhuh. Tästä se vilkahan kauanko mä nyt niinku... Vittu, tässä on taas mennyt kauan. Ei nyt jaksollisesti varmaan, okei, no joo. Ei se nyt sanokaan mitään silleen, mutta tota noin, niin... Sitä, siis... Okei, no, mä nyt ilmeisesti kaivoin jostain täältä päin. Koska se oli aika lailla puuta, mutta tota noin, niin... Eli nyt se näyttää, että se varjo menisi jossain täällä ehkä, vai ei, vai meneekö se vaan tässä, okei. Mut pikkasen täältä lähempää, eli ei niin läheltä puuta, mutta tuolta. Mut se kuitenkin, koska tässä ilmeisesti on se polku. Eli kun jengi puhuu, että se olisi niinku täältä päin. Mut kyllä se tota noin niin on. Ja kyllä se on tornista otettu se kuva, koska... Mut siellä kyllä kommentteihin tuli, että se sanoi, että se otti sen omasta huoneestaan ilmeisestikin. Luki siellä uutisissa sanomalehdessä. Mutta pointti on kuitenkin se, että varjo on tossa ja se sitä varjon päältä kaivaa tai sitä ihan terä. Elikkä se... Lempo vie. Miinaharavaa vaan siis käyntiin. Kyllä se lähtee. Ja mulla nyt vasta niinku välähti tässä, että tosiaan se sanoi, että sen amulettiin tarvii jotain uhrilta. Ja eikö tuo Mrs. Blackwood ollut vähän niinku sacrifice, elikkä uhraus. Niin pitääköhän meidän mahdollisesti... Sä nyt koitan tosta sitten. Vähän niinku ehkä. Olisiko tää mahdollisesti oikein paikka? Ei nyt oikein näytä tääkään. Tääkään toimiva. Lempo vie. I thought about studying that photograph again. You dumbass. Mä nyt koitan ihan kansan puolesta, koska tohan ei voikaan edes tutkia tuota, mutta joo. Tää nyt menee vähän tällaiseksi miinaharavoinniksi, mutta niinku... Tää kyllä näyttää, että se on sama spotti tavallaan niinku koko ajan. Joo, ei se kyllä oo tää. Ei se kyllä oo tää. Ja Pirru, kun se ei sano siitä valokuvasta mitään, vaan laittaa sen pois. Se ei voi niinku tutkiakaan sinne, että pitää vaan niinku nähdä se. Ja siis, no juttuhan nyt on se, että tosiaan se nyt menee tonne tuo. Nyt kun me siirrytään itse tänne päin. Se varjo on niinku kadonnut. Mut niinkun... Miks se varjo katoo? Miten se sit näy tällä puolella missä? Ei täällä kyllä näy varjo. Eikä tätä puolta voikaan niinku tutkia. Where are you, Shadow? Ei se tuolla, ei. Niinkun... Mut se ei kuitenkaan mun mielestä, no okei, on se nyt aika kaukana. Mut siis johonkin tähän se näyttää, että nyt tuo varjo niinku tulis. Ja tää nyt on ihan... Mut ei, nyt on taas samannäköinen pläntti kuin äsken.
Mitä tää nyt painii tää kaveri? Come on! Hän rupee niinku suututtaa tää, kun tää ei oikein tajua mitään. Siis mähän tajuan tähän heti tän jutun, mutta tää tyyppi... Siinä on se ongelma, että se ei sitä ymmärrä. Tuonne puolelle se ei halua. Ja nyt tosiaan kun katsoo, niin se on tuossa tuo varjo. Ja se ei... Mä nyt koitan ihan niinku randomista, kun mä koitan tosta niinku. Se on taas saman näköinen kuin äsken. Täs pikkasen kaivelen. Mä nyt koitan ihan randomisti vetää vaan tosta kohtaa, kun se antaa siihen kerta ton. Ei, jälleen on sama skenaario. Piru vietän kans, niin kun tää nyt ei halua tehdä yhteistyötä ollenkaan. Just the damp soil. Evidently I was near the point of reference. I thought about stunning the photo again. Ja tota noin niin... Ja sä et niinku pääse kävelemäänkään sinne. Joo, mä nyt menen tänne. Ei. On tää kyllä sellainen kaveri. Siis miten näin, että mä otan tähän kohti tallennuksen ja tota noin, niin... Tästä on tuohon. Save. Ja mä rupeen täältä jälleen kerran tutkimaan nyt. Koitan juosta tuo kuvaväliä estäkäsi ja kaivella. Ja jos löytyy, niin vetästään sitten loadi ja katsotaan siitä uudestaan. Eli kohta puoli jälleen takaisin. Ja täällä ollaan jälleen. Nyt mä en tosiaan ymmärrä tästä skenaaria, koska mä niinku... Mä nyt on täällä kaivannut tän koko paikan läpi. Ja mä nyt, jos mä meen Alt-Tab-välilehteen, niin mulla nyt on siellä tosiaan... Kävin tsekkaamassa, mulla on walkthrough, missä on tämä kuva. Tässä tällainen skenaariokuva. Siinä on tämä monttu, siinä näkyy varjo, ja lapion kuva on lyöty tohon. Screenshotti, että kaivat tosta. Mä oon jumalauta kaivannut tästä. Ja... Ei mitään, niinku. Mä en tosiaankaan ymmärrä tätä. Voiko se hoitaa tätä nopeammin? Mä oon nyt niinku ihan... Ja sillä nyt luultavasti on jotain tekemistä sen kanssa, että mulla tosiaan nämä hotspotit venyy ihan mihin sattuu. Eli jos mä koitan ihan tän, ei, se on taas saman näköinen mesta. Joo. Okei, Eskilä voi kelata hienosti nuo kaivukohdat, mutta se tosiaan se screenshotti näyttää sen, että siinä on tän kohan se on tunnistettavissa, näkyy tuo varjo ja sit siinä on jossain niinku... Pitäisikö mun koittaa nyt? Se about tuo. Jos mä nyt ottaisin tästä screenshotia ja löisin tonne samaan paikkaan se, missä mä... Okei, nyt tuli musiikki. Aa! Oh shit! Particularly terrified and set upon uncovering the dead body of Catherine Blackwood. All those years, she was left to rot in this improvised tomb. Oh... The corpse was all contorted and rotten beyond imagination. That horrified the most was the aspect of its teeth leaping out and spreading across. I tried to pull on the tooth without success. On kyllä totta, että tää on vähän ahistava sekä surullinen samaan aikaan. Doing my best in God's emergency. I pulled out the tooth from the body.
poor Miss Blackwood. She seemed to be silently shouting at me, or rather crying. Okei, eli me saatiin nyt hammas sitten. Ja mitä muuta tästä? Katsotaan sieltä hammaa. I quietly left, burying Miss Blackwood back to her dead, cold dreams. Okei. Okay. Eli meillä nyt on saatiin sitten hänen. Eli me tota ilmeisesti tarvitaan yksi niistä, koska se on tosiaan. Se sanoi se lappu, tai siellä luki, että sen amulettiin tarvitaan jotain niin kuin uhrilta, ja oliko sitten niin kuin, että jotain tavallaan siltä jumalalta, tai jotakin sen semmoista. Toinen osa jäi hieman vähän epävarmaksi, tai. Mutta tota ilmeistäkin tarvitaan ainakin siihen. Ja. Mut se toinen mitä tarvitaan, niin se on kyllä täys mysteeri, täytyy sanoa. Mutta tosiaan, mä uskon, mä oon kyllä tällä kertaa nyt pelannut niin kauan tätä, ja tää, en tiedä kuinka monta jaksoa tästä tulee, mutta kauan on tota pyörinyt täällä, niin mä uskon, me tällä kertaa varmaan lopetetaan tähän. Ja ensi kerran kun pelaillaan, niin koitetaan saada tuo amuletti, mitä se kello näyttää täällä olevan. 5 PM, eli aika pitkälle ollaan tätäkin päivää menty. Ensi kerran kun pelataan, niin yritetään saada tosiaan tuo amuletti. Amuletti niin kyhättyä jotenkin, mitään haju. Meillä on ilmeisesti jotain osia siihen. Mutta ei vielä kaikkia, ja mä en tosiaan. Ei mitään hajoa, mitä me siihen tarvitaan, mutta mä niin varmaan jonkun verran voisin sitten pelata tätä ennen kuin rupeaa nauhoittamaan, niin ei lähde heti sellaisella turhanpäiväisellä pyörimisellä liikenteeseen. Mutta tosiaan niin jätetään se ensi kertaan se sitten. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkur, ja tämä oli hieman tuskastuttava palanen scratchisia. Ja ei tosiaan viimeinen palanen, mutta ehkä me tää kohtalaisen finaalissa ollaan. Ja tätä tosiaan tullaan pelaamaan sitten ensi viikonloppuna lisää. Ja katsotaan, miten sitten amuletin teko valmistuu. Oikein hyvät jatkot kaikille, ja se on moi moi moi!